Tällä videolla puhun vähän uhrautumisen, alistumisen ja hyväksynnän haun tunnelukosta ja oikeastaan myös siitä, että miten nämä kaikki linkittyy tuohon hylätykstulon tunnelukkoon. Loppupeleissä mä ajattelen, että aina näillä termeillä, että mistä tunnelukosta nyt on milloinkin kyse, ei ole lopulta edes niin suurta merkitystä, vaan aina jotenkin kiinnostavampaa ja myös eheytymisen kannat hedelmällisempää, on tehdä se omakohtainen itsereflektio, että minkälaista välttämiskäyttäytymistä mä harrastan. Ja nyt jos me puhutaan näistä tunnelukoista, eli uhrautumisen tunnelukko, hyväksyinen haun tunnelukko, alistumisen tunnelukko, niin näitä kaikki yhdistää samankaltaiset tekijät ja se on, että me yritetään kontrolloida sitä, miten toinen suhtautuu meihin välttämiskäyttäytymisellä. Ja näissä tunnelukoissa se on samankaltaista, mutta pikkasen ehkä eri sävyistä. Jos me ajatellaan vaikka alistumisen tunnellukkoa, niin siinä me koitetaan kontrolloida sitä, että toinen ei saisi vaikka jotain voimakasta reaktiota. Usein liittyy vihaan, tai että Toinen ei käyttäisi valtaa sillä, että mä jo valmiiksi alistun. Tai koitetaan välttää sitä hylätystulon kokemusta sillä, että mä alistun jo valmiiksi. No, uhrautumisen tunnen lukko, se on enempi sitä ostamista, että mä koitan ostaa sitä, ettei sä ajattele musta Pahasti. Mä koitan ostaa sitä, että et sä hylkää mua. Mä koitan ostaa sitä, että mä oon sulle tärkeä, että sä et olis mulle ilkeä. Eli se on enemmän vähän niin kuin kaupankäyntiä. Hyväksynnän haun tunnelukko voi näyttäytyä monin eri tavoin. Välillä alistumisena, ylisopeutumisena, uhrautumisena, miellyttämisenä. Ja mä tosi tärkeää siinä on säilyttää se, että mä tarvitsen sun hyväksynnän, koska jos sä et hyväksy mua, niin mä en kestä. Eli kaikissa näissä tunnelukoissa me koitetaan säädellä omaa käyttäytymistä tai sopeuttaa omaa käyttäytymistä, jotta me vältettäisiin toiselta jokin tunnereaktio, jota meidän olisi vaikea kestää. Ja usein, niin kuin tuossa aiemmin sanoin, se mitä me koitetaan välttää on vaikka toisen viha, toisen ä, syyllistäminen, toisen hylkääminen, toisen häpäisy tai joku vastaava. No, miten me ollaan sitten päädytty tällaiseen tilanteeseen? Niin, niin kun valtaosa tunnelukoista, niin ne syntyy siellä lapsuudessa lapsuuden, kodissa tai nuoruudessa. Eli meillä on taustalla kokemuksia siitä, että joku ihminen, joka on usein ollut auktoriteettiasemassa, eli usein silloin vanhemmat, voi myös olla opettaja tai joku muu ihminen, kehen me ollaan tavallaan niin kuin alisteisessa asemassa. Eli jos ajatellaan niin, niin hurjaa kuin se onkin, niin lapsi on suhteessa vanhempaan. Alisteisessa asemassa lapsi on riippuvainen vanhemman rakkaudesta ja hyväksynnästä ja tekee niin kuin melkein mitä vaan selvitäkseen. Niin usein meillä on silloin taustalla kokemuksia siitä, että tämmöinen ihminen, joka on ollut meihin valta-asemassa, auktoriteettiasemassa, on syyllistänyt, on häpäissyt, on raivonnut, on käyttänyt sitä valtaa väärin. Ja se on itse asiassa silloin aika viisasta siltä meidän selviytymisjärjestelmältä pyrki sopeuttaa sitä omaa käytöstä niin, että, että mä pystyisin jatkossa välttää tämän, ettei tämä sama asia tapahdu. Ja sitten taas kun me tullaan aikuisuuteen, niin bling, nämä ei vaan poistukaan, vaan nämä samat sopeutumis- mallit käyttäytymismallit tai jos sanotaan tunnellukot, niin ne siellä edelleen pyörii aktiivisena. Ja äh, silloin usein meidän elämä kapenee, me toimitaan aika automaattisesti, ja vielä toistan, se on niin kuin välttämiskäyttäytymistä. Ja se mikä olisi tosi tärkeää, että jos tällaisista malleista haluaa eheytyä, no siinä on monikin, monikin asia tärkeä, mutta ennen kaikkea muistaa se, että mä en ole enää se pieni riippuvainen lapsi, jonka täytyy oikeasti pelätä vaikka sitä toisen syyllistämistä tai jonka täytyy alistuu tiettyyn kohteluun tai mitä se niin ikinä olikaan. Että mä en ole enää se pieni lapsi. Samalla tietysti on ihan ehdottoman tärkeää, että me löydetään myötätunto sitä osaa meitä, meissä itsessä kohtaan, joka on näitä kaltoinkohteluja, väärinkohteluja kokenut. Eli siellä on, on niin trauma, joka on usein ihan jo kehon muistissa, näitä me ei voida ohittaa vaan järjellä. Vaan me tarvitaan sitä, että se kipu, joka on jäänyt vaille kannattelua, se kipu, joka ei ole saanut tulla nähdyksi, että se saa tulla myötätunnon hyväksynnän piiriin. Ja sitten me todellakin tarvitaan sitä tiettyä, oh, ehkä vähän jopa niinku asennetta, että ei enää. Et nyt mä en ole enää siellä, mä en ole enää siellä lapsuuden kodissa, mä en todellisuudessa ole riippuvainen näistä ihmisistä. Ja mun ei tarvitse pelätä tunteita. Eli aika monesti välttämiskäyttäytymisessä on kyse siitä, että me pelätään tiettyjä tunteita. Just vaikka sitä, että, että jos mä oon terveellä tavalla omalla puolella, että mua syyllistetään. Okei, no sitten mä pelkään sitä syyllisyyttä. Tai mä pelkään, että jos toinen käyttää sitä valtaa, Väärin ja vaikka uhkailee, mä pelkään sitä äh, tunnetta, joka siihen liittyy. Se voi olla vaikka avuttomuus, se voi olla mitä tulon tunne, se voi olla tulon tunne, se voi olla joku sellainen tunne, mitä me ei haluta kohdata. Niin Se on myös ihan valtavan tärkeä asia toipumisen tiellä, että, että lakkaa pelkäämästä tunteita. Ja tiedän jälleen kerran, että tämä on noin 15 000 kertaa helpommin sanottu kuin tehty. Ja tästä me tarvitaan ihan aitoja kokemuksia siitä, että mä tunsin syyllisyyden tunnetta ja mitään kamalaa ei käynyt. Eli mitä enempi me ollaan vähän niin kuin siinä avuttoman lapsen moodissa, selviytymisroolissa, niin sitä helpompi meitä on myös hallita. Ja silloin me ei ohjauduta sellaisesta terveestä omasta voimasta, terveestä ihan niin kuin omista oikeuksista käsin, vaan siitä välttämiskohdasta käsin. Ja siksi toipumisen tiellä on myös ihan hyvä varautua siihen, että okei, että, että kun, kun mä lähden harjoittelemaan niitä, terveitä vaikka itseni puolella olemisen taitoja, terveitä rajoja, omien tarpeiden ilmaisuu, niin luultavasti tulee vastaan kokemuksia, jossa usein joku toinen ihminen ei, ei pidäkään siitä, vaan koittaa vähän niin kuin saada sut takas johonkin vanhaan karsinaan tai koittaa hallita sillä, mikä aiemmin toimi, eli vaikka nyt se syyllistäminen tai häpäisy, uhkailu, ties mikä. Ja niihin kohtiin, niin että vaikka se on epäoikeudenmukaista, niin jos sun ei tarvitse pelätä sitä tunnetta, mitä se sussa herättää, niin silloin sä et anna sun omaa voimaa tälle toiselle. Eli silloin, susta, silloin sä et ole toisen hallitta, hallittavissa, sua ei voi vedellä niin nukkea naruista sillä, että heitetään vaikka, vaikka, nyt sit niitä uhkailuja tai syyllistämistä tai mikä se toisen taktiikka onkaan. Joskus se voi olla myös sitä uhriutumista, mitä toinen käyttää, että se ei ole aina niin, niin näkyvän hyökkäävää myöskään. Eli mitä täällä videolla oikeastaan halusin sanoa, on se, että et kannustan tutkia sitä, että miten sun tällaiset selviytymismallit toimii, mitä on ne vaikeat tunteet, mitä siellä sun välttämisen takana on, ja mitä jos sun ei tarviskaan enää pelätä niitä. Kannustan sua myös vielä muistaa sen, että sä et oo nyt enää siellä lapsuuden kodissa tai siellä tilanteessa, jossa sun luultavasti oli pakko vaan sopeutua, vaikka nyt sillä uhrautumisella, miellyttämisellä, alistumisella, että sä et oo siellä enää. Saat tässä ja nyt ja, ja sulla on oikeus arvokkaaseen, tasavertaiseen kohteluun ja sulla ei ole oikeus hallita syyllistämällä tai häpäisyllä tai jollain muulla vastaavalla vallan käytöllisellä keinolla. Tunnelukkoja käsitellään myös inhimillinen itsetuntemus kuukausryhmässä. Seuraava webinaari tunnelukkoihin liittyen on tuolla syyskuun loppupuolella. Lämpöisesti tervetuloa mukaan kuukausryhmään, jos haluat oppia näistä aiheista lisää. Ja tuolla kuukausryhmässä on tosiaan jo useita verkkoluentoja, muun muassa läheisriippuvuuteen, kiintymyssuhteisiin ja sen terveeseen itsetuntemukseen liittyen. Et jos haluat lähteä mukaan heti, niin sieltä löytyy jo paljon katottavaa ja kuunneltavaa. Kuukausryhmä maksaa 24,96. Ei ole mitään sitoutumispakkoa, voi olla mukana just sen aikaa, mikä itselle toimii. Ja pääset lukea siitä lisää www.inhimillinenitsetuntemus.fi tai sitten tuolta mun bion linkistä.